valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Kärkipaikalle numero 2 Hilsuke Poika, tuntumaan 5 Menoperjantai, sitten kolmantena 3 Voe Topeli. 5 Menoperjantai laukkaa kärkiryhmästä. Numero 2 Hilsuke Poika on repäissyt hieman keulaa. Seuraavana 3 Voe Topeli, sitten 6 Tallula. Ensimmäiset 542-0 ja numero 2 Hilsuke Poika pitää edelleen kärkeä, toisena 3 Voe Topeli. Kolmanneksi on noussut takamatkan numero 12 Kristari. Sitten 10 Mustamani ja 6 Tallula. Saavutaan etusuoraa ja 1000 metriä täyttyy. Numeron 2 Hilsuke Poika johdossa aikaan 39.5. Sitten 3 Voe Topeli, jonka rinnalle nousee 12 Kristari. Sitten 10 Mustamani ja 6 Tallula. Kaadutaan viimeistä kertaa takasuoralle. 2 Hilsuke Poika pitää edelleen kärkipaikkaa. 12 Kristari tulee lähinnä. Sitten 10 Mustamani ja 3 Voe Topeli. Sitten 11 El Timotei. Kärjestä laukkasi numero 2 Hilsuke Poika. Ja näin kärkipaikan perii numero 12 Kristari, kun mennään viimeistä kaarretta. Ja 2 Hilsuke Poika laukkaa uudelleen. Näin toiseksi nousee numero 10 Mustamani. Loppusuora avautuu. Ja numero 12 Kristari on ylivoimaisessa johdossa. Numero 10 Mustamani on lähimpänä, sitten kolmannesta sijasta tiukempaa taistelua. Ja maali lähestyy ja ylivoimainen ykkönen 12 Kristari. Viimeiset 535-0. Lähtö 3 esittäytyy 10 minuutin kuluttua.
Lähdön voittaja on numero 12, Kristari, voittoaika 36.5. Ja lähdön tulojärjestys kokonaisuudessaan oli 12.10.5. Sieltä saapuu voittajakehään toisen lähdön voittaja, 19-vuotias Ruuna Kristari, kasvattaja Juha Jalonen, omistajat Marjut Stenberg ja Jukka-Pekka Toukola, Mika Taittonen valmentaa ja ohjasti. Parhaat onnittelut! Ja voittajan ylle näyttävä veljekset Wallsteinin lahjoittama loimi.